Sä oot tulla sinne. Ei hito, mä en oo löytänyt sitä. Ei voinut mitään. Joo, heps. Mitä siellä ojas oot? Minkä sä nymmeet? Etkö sä asu toisessa suunnassa? Tuolla päin.
Oliko se vielä muka nukkumassa? En ollu. Joo. No, mut tulisiks sä elämään vähän ladalla, kun mä saan sen nyt kuntoon? Joo, kai minen hetken päästä voisin tulla. Joo, no heps. Joo, heps. Rupiaa hakkaamaan kirveellä toisten ovia. Ei kai siinä mitään. Jos menet sisälle, niin varo vähän noita sohovia, kun ei. Vähän hiesi. Pistätte ovet lukkoon, kun lähdet, niin ei kai siinä sitten muuta. Mä oon menossa Maarikun työ, kun se soitti. Kartellaan. Mitäs vitus? Mitäs? Tässä ei normaalia kummempaa. Ehkä eikä ootko sä ottanut lenkkeilemään, kun mä oon nähnyt, että sä oot tästä pari kertaa mennyt ohitte. Joo, tästä varmaan pari kiloa pudottaa. Tai oikeastaan pari kyyttä. Joo, yleinen ongelma. Tuo paino. Käytiin muuten tuossa Simon kanssa kaupassa, niin osti uudet sauvat. Joo. Sehän on tehokasta se sauvakävely. Sä oot vissiin täällä tuntipalkalla, kun ei näyttänyt olevan teräkään päällä. Lopettelemas justihin oli. Justin tämä. Joo. Eikö se mun vuoro ollut kun... Joo, oli se sun vuoro. Kyllä tää on kun... Ei tää millään pysy kunnossa. Saat 200, kun soitat Simon teille. Joo, no, mutta miksi sä ite? Aina tuo läskipää Pauli kanssa syö korvaa. Joo, mutta minkä sä noin iso avainta tarkoitat siihen? Ethän sä mitään korjaa jotain, kun vaan kouluuttele. Sä oot kyllä homma. Markku täs. Oliko sä vielä muka nukkumassa? En ollu. Pauli. No Markku täällä taas. Onnistuuko se? Joo, se on tulos tänne. Joo. Mut sillä menee kyllä hetki, kun se oli nukkuma siellä äsken. Taas se löi paskiainen korja. Joo joo, mä lähden nyt lenkiin. Pauli?
mitä varten? Mä haluan mun 200 euroa. Miksi? Kun et hoitanut hommiaskaan kunnollaan. Pelkuri. Tuo takaovi oli auki. Yeah. Saisinko mä ne mun 200 euroa? Mikäs tää on? Tässä on 7 oikein. Kyllähän sillä rahaa saa, ettei siinä mitään. Ehkä meinannut maksaa edes mun 200 euroa. Otatko sää jotakin juotavaa? Kyllä mä voisin ottaa. Sulla on käynyt tosi hyvä lapsi tän kanssa. Niin, on kylläkin käynyt. Kyllähän tästä riittää selvämmäkin mulle. Ja niin riittääskin. Ainakin luulis. Mitä? Niin niitähän voidaan neuvotella sitten. Otellaan ja nyt otellaan. Mikä siellä on siis? Toinen juoma vaan kuohahti vähän yli. Joo. Pauli! Mitä ihmettä? Jaha! Vaihtan nokauttia. Ai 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 Pauli! Kyllä mä sain nyt palkan korotuksen. Tuuppa Pauli avaamaan. Mitä
tää en tuu. Oho! Siellä poika maa. Reppua mulle. Jaas, täällä on mulle juomakin valmiin. No niin. Jaas! Knockout! Tyrmäys! Pauli! Tuliko vähän 7 oikee? Pauli! Markku! Tulkaa nyt saada joku avaamahan! Ai ai poiki. Kyllä siellä vielä sydän pumppaa, mutta... Jaa, vähän knockoutilla pojat leikkinyt siinä. Olisikohan näiden lottakuponkien takia? Olisiko nää ikään täysin? Jahas! Köyhis! Kakekeä! Kaa mitenkä sä oot täällä? Miestä doskikses? Voi... Mitkä nuo kengekki on? Nää joku pekan. Noo. Sä sit asut nykyään täällä? Voi en mä varsinaisesti asu täällä, mutta... Kohan nuo. Joo. Tässä olisi sulle vähän lukemista.
Joo, kiitti. Kyllä täällä nyt onkin tätä lukemista, mutta onpa sitten ainakin lisää. Tuo taitaa olla muuten mun kännykkä. Tää sun? Niin. Meinaatko? Joo. Annapa tänne. Täällä on muuten ilkeän kylmä. On mulla kans vähän käsi joo, että ei oo hanskoja ollut. Ei sulle. Ai joo. Joo. Tän tästä lähti. Joo. Muuten kannattiko lahjoittaa ne rahat?